Kerfloorilta Joni, terve. Täällä ollaan K-Rauta vauneille asentamassa myymälälattiaa. Ja lähtötilanne on tämmönen aika haastava. Eli täällä on kaiken maailman röppöstä matkalla. Siellä on liimattua päällystettä, siellä on vähän... Ei ole niin tasainen alusta niin sanotusti, mutta me ei haluta repiä tuota pohjaa tästä pois. Onko tähän ratkaisua? Ja irtoasennettavaa semmoista. Lohenpyrstöliitoksella olevaa tämmöistä myymälälattiaa, joka nakutellaan käytännössä tonne kiinni. Ja tää kyseinen tuote, tää kestää jopa trukkiliikenteen. Katsotaan miten tää menee. Ja vaikka tässä kyseessä onkin pala-asennus, niin joku skeptinen voisi ajatella, että tähän jää varmaan sitten vähän niin kuin saumoja näkyviin. Mutta tuohon palikkaa paikalleen ja se on hänessä. Ei voi helpompaa olla. Noniin, se olisi lattia siinä ja tossahan viimeiset palat laitettiin ihan tämmöisellä erityisellä liuskapaloilla kiinni, eli nythän tästä pystyy myymälälattian päälle ajamaan suoraan ihan painavalla trukilla.